No niin, törmänaattorit. Mä en tiedä ollenkaan, näettekö ne mua? Tuo sen verran pimeetä. No niin, tää on perjantai, toki tänään on perjantai 13. päivä. Mulla on tämmönen vitun painava reppu oikeesti. Mä oon luvannut itselleni, että mä ainakin yritän lopettaa kiroilun, mutta tää on oikeesti tosi painava reppu. Joo, mä menen kouluun ja sieltä sitten menen tonne. Menen äitille taas. Mutta mulla on pari yllätystä, niin älkää. Tai voitte se kippata. No niin, meillä oli ensimmäinen saksan tunti äsken. Seuraava on taas, kuten te tiedätte. Seuraavaksi vaihtuu kyllä nyt se syyslomaan jälkeen, joten ei mitään. Niin, mä olin äsken saksan tunnilla, me tultiin sieltä ja sitten me mennään nytten äidinkielen tunnille, kun ei mitään aavistus. Varmaan ruotsin tai äidinkielen tunnille, tätä läikkää. Joo. Aika tunnille. Asialaiset kulttuuruusut. Jep, nyt meillä oli ruotsia. Ennenkin tuon jälkeen sitten meillä oli myös. Meillä oli sitten sen jälkeen ruokailu ja biologia. Mä selitän kohta mitä tapahtuu. Kaikki näiden välissä. No niin, nyt mä oon tässä junassa, kun meillä on tämmönen. Ihan kohta Helsinkiin. No niin, mä oon nyt Helsingissä. Mä tiedän, että ei tule mitään materiaalia junasta. Mä en olekaan heti, kun mä oon pääsin Helsingissä. Mä oon nyt Helsingissä. Metro. No niin, terve. Mä oon kampissa. Vitusti porukka. Reppu painama on ihan punainen varmaan. Siis se on vaan kauppa, mutta siis... nyt mä en. Mut kuitenkin. Mun reppu meni rikki tai jotain. Lähti toi tuon liitin. Mä oon kampissa, mä menin kohti Espoon. No niin, mä oon nyt Espoossa. Mä selitän kohta, miten tää meni väärin ja todellakin mikä väärin, niin vittu tää. Joo, mä siellä... Kattokaa sitä, tai miettikö se ton... Tuolla pusikossa. Luulit. No niin, mä siitän nyt pikaisesti, koska mä oon täällä keskellä tietä. Niin, tätä on tapahtunut. No, mulla on tämä iso kassi, joka on nyt niin rikki, niin kuin mä sanoin, kampissa. Ja. Niin. Kun mä pääsin kouluun saksan tunti, meni toinen saksan tunti, meni. Sitten mulla oli ulkovälitunti. Välitunnolla yksi kaveristani näki tämän repun ja oli heti niinku... Heti ajattelin, joo kato, sillä on POMMI. Mä en tiedä, viitti huuta, kun täällä on muitakin ihmisiä. Sillä on POMMI. Ja sitten se menee kertoo sitä kaikille. Mä en tiedä, että se kuuntelee tätä, mutta siis niinku se on periaatteessa tosiasia. Sitten se menee kertoo opettajalle. Siis opettaja tulee mulle, sanoo, että tuppa tänne, puhuttiin siitä ja kysytään, onko sulla oikeesti pommi, no tietenkään mulla ei oikeesti pommi. Kukaan ei kuulu, tietenkään mulla ei oikeesti sitä oo. Ja ja miksi mulla olisi peomen niitä, niin kun pitää mennä äidiltäkö ja pitää hauskaa syyslomaa ja sitten nää syyttää mua terrorisoinnissa, että on mitään vittu. Okei, no. Sitten me mentiin äidinkielen tunnin ja oltiin siellä sitten mentiin ruotsin tunnille ja se sieltä rehtori haki meidät, minut ja vähän mun toisen kaverin. Mentiin puhumaan erikseen. Mä menin eka ja sitten mä sanoin, joo, ei mulla kyllä mitään POMMI:tä ole. Ja se sanoi, joo, mä en oo tämä en oo vaikeuksissa. Niin kuin mä, niin pitäisikö olla. Sitten mun kaveri meni sinne ja se kertoi, että mulla on puukko. Eikä mulla olisi pitänytkin olla. Siis mä en tajunnut sitä sanoa sille. Mut joo, mulla oli kyllä, olisi pitänyt olla kyllä puukko, mutta mä laitoin sen väärän reppuun, kun mä otin tän ison reppu vasta sitten niin äkkipikaisesti illalla, että muistin sitten ottaa niitä juttuja pois sieltä mun toisesta repusta. Niin, ei mulla ollutkaan sitä puukkoa mukana, kun mun piti sitten taas tulla takaisin ja sitten taas hakea se puukko. Ja sitten mun yhtä toista kaveria,
mä en tiedä, haluatko sä kerrota, mutta siis mä en kertonut sun nimeä, niin ei periaatteessa ole mitään, niin... Joo, siis se... Mä en tiedä miten... Niin, mä oon tainnut kertoa yhdellä ihmisellä, sit se on taas levinnyt se, että mulla on puukko. Mä toin jo periaatteessa puukko, koska mä menin Helsingissä Espooseen itsepuolustus juttuja. Mutta... Sitten tota... Toi mun... Kattoo mun heiroista. Sakkaa. Niin tota... Niin, ihan itsepuolustusta, jos... Kun tulee kippua, niin mulla on jotain. Miten se koulussa ei saisi? Mä en ole koskaan kertonut tämän niinku opettajalle. Mut joo, se rehtori on tullut vasta sanoa, että kuva vaan tuon niinku aamuisin ja sitten iltapäivällä, kun menen kotiin. Niin, tai äitille, niin haen se. Mä en tietenkään joka perjantai, kun me ei joka perjantai Espooseen Helsinkiin. Mutta, joo. Mun tyhjentää mun reppu siellä ei löytynyt puukkoa, kun mä rupesin miettimään, että onko se mun vanhassa repussa vai... Tai niin, mun toisessa repussa vai tässä repussa. Mä tyhjensä se ei suu täällä. Kukaan ei hyökännyt kimppuun. Mä oon nyt täällä Espoossa. Äidintelu ihan tossa vieressä. Mutta, joo, perjantai 13. Mä en tiedä, onko se vaan sattumaa. Mutta perjantai 13. ja tämä tapahtuu. Joo. Ja ai niin, hetkinen, niinpä. Se levisi se asia myös. Se kutosetki kuulemma pelkästään. Niin kun tuli kysymään, että onko pommi uhka. Niin, uhkaa. P-O-M-M-I uhkaa. Joo, yksi kuulisi kattomaan. Joo. Ei ole uhkaa tietenkään. Nyt mä oon täällä, mulla on vieläkin takas täällä, en mä tää oo tehnyt. Joo. Mut siis esimerkiksi tääkin juttu, josta voin tapahtua ihan minä hetkenä, tai ihan minä päivänä tahansa. Sitten päätti tapahtua perjantai 13. päivä. Joo, kyllä tää on tota... Tarvi juttu, tai tää käydään minulle ainakin todeksi, tai no minulle ja parille muullekin, jotka oli valitettavasti joutunut tulemaan osallisena siihen. Joo, perjantai 13. päivä. Ei mennyt niinkun... No, itse asiassa mä en tiedä, mitä mä olettaisin, koska... Taru asia, että niinku perjantai 13. päivä tapahtuisi kaikkea hirveetä. Ja no, niin tapahtuikin. Oletin, että ei ehkä enemmänkin. Mutta kuitenkin tapahtuu. Kun mä tulin kotiin tänne näin äitille, niin helmässä äiti ja isä oli saanut, tai no, luultavasti myös isäkin, on sanonut viesti siitä, että mua on kiusattu. Mä sanon, että se on kiusaamista. Se on vaan idioottimaista. Mutta kuitenkin, läkäättekö sitä toisten, tai muuten mä oikein suutun. Kiitos kun katsoitte, nähdään seuraavassa videossa.